Koneviesti 9 ilmestyy tässä lähipäivinä. Meillä on keskeisenä teemana perävaunut ja sitten siellä on ympäristökoneita. Perävaunuista ensimmäisenä on Tempo maansiirtovaunu, jossa on viljakasetti päällä ja se oli meillä tuolla Varsinais-Suomessa pojamaiden tasauksessa sekä ihan viljan ajossa. Vaunussa oli myös lavapeite ja senkin ominaisuudet tuli testattua varsin kattavasti. Perävaunuteema jatkuu sitten tällaiselta, joka saattaa vaikuttaa suorastaan rytötyömaalta, mutta siinä on tämmöinen puoliperävaunun runko, joka on käännetty toisin päin ja kääntöpöytä, siitä tehdään traktorilla vedettävän perävaunun kääntyvä akseli ja siihen on sitten yhdistetty oikein voimakas tikomerkkinen nosturi. Ja nosturissa tarvitaan, koska siinä on ulottuvuutta ja voimaa, niin tarvitaan myöskin tukijalat. Ja tämä kyseinen perävaunu sitten tietenkin maalataan ja hiekkapuhalletaan, mutta koska projekti haluttiin valmistumisvaiheessa jo esitellä, sitä ei ole vielä siinä vaiheessa maalattuna. Eli voi tulla sellainen olo, että miksi tällaisia vanhoja koneita, mutta se menee kyllä käyttöön. Sitten meillä on oikein isojen koneiden lavettikuljetuksen käytännön ehtoja ja tämmöisiä käytännön sääntöjä, mitä pitää ottaa huomioon, eli isojen koneiden lavettikuljetukset, se perävaunu teemasta. Ympäristökoneissa meillä on oikeastaan keskeisenä teemana pienkuormain vertailu, joka tehtiin Nivalassa Agroteknua-hankkeen puitteissa. Mielenkiintoista on se, että siellä on 10 pienkuormaajaa, joista useampi oli täyssähköinen. Ja nyt tullaan heti siihen kysymykseen, että voiko täyssähköisen koneen ominaisuudet olla sitä tasoa, mitä diiseleillä on. Ja täytyy sanoa, että jotain tiettyjä erityispiirteitä sillä täyssähkökoneessa on, ja nämä erot kaikki käy ilmi siitä pienkuormain vertailusta. Ympäristöteema on myös EcoPower Plus, tällainen täyssähköinen sauvaohjattu ruohonleikkuri. Ja siellä on kiinnostavaa se, että siellä on 6 eri akkuelementtiä, mitä pystyy laittamaan siihen koneeseen, millä se toimii. Mutta ei kaikki tarvitse olla paikallaan. Riittää, että on esimerkiksi 2,5 amperitunnin akkua, niin se riittää, että kone toimii. Mutta toisaalta sä voit laittaa 6-12 amperitunnin akkua sinne ja sillä periaatteella saa sitten lähes 1,4 hehtaaria niitettyä. Se on ongelma, että kuluttajamarkkinoille, mihin kone on suunnattu, niin se ei ole ihan halpa. Sitten meillä on muita ympäristökoneita siellä myöskin, eli meillä on tällainen Milwaukeen akkusaha. Ja kun se on akkusaha, niin siinä on yllättävän paljon vääntöä ja tehoja, mutta varjopuolena se, että ketjunopeus on vähän hitaampi. Ja tietyissä ohuiden oksien ja karsimisessa niin se aiheuttaa tiettyjä haasteita. Mutta on noin niin kuin mökkisahurille, niin on aika näppärä, koska onhan siinä paljon vähemmän huoltamista, kun se on akkukäyttöinen. Metsäasiaa. Moni tietää japanilaisen Yamabiko-konserni, joka on tehnyt Echo ja tekee edelleenkin Echo-moottorisahoja. Echo pontevasti uudistaa mallistoaan nämä esittelyssä tässä lehdessä. Ei sovi myöskään unohtaa huoltokorjausteemaa. Yksi kantava teema siellä on induktiokuumentimet. Ja tämä on kiinnostavaa, koska induktiokuumentimella voidaan aika usein korvata kaasuhitsauslaitteistoja. Eli induktiokuumentimella saadaan metalli kuumaksi halutusta kohdasta. Ja kun sellainen hommattiin korjaamoon, niin täytyy sanoa, että korjaaja oli sitä mieltä, että tämä oli kova juttu. Meillä on tulossa iso traktorivertailu lähes 300 hevosvoimaisista traktoreista. Kuinka ollakaan me aloitetaan isobuspuoli päästä, koska isobusohjelmistot päivittyvät koko ajan. Meillä on kiire julkaista se. Se on 4 konelehden kanssa yhteistyössä tehty vertailu ja se julkaistaan Koneviestissä 9. Nämä 7 traktorin isobusjärjestelmät on keskenään vertailussa ja täytyy sanoa, että löydöt on mielenkiintoisia. On huikeeta, että pystymme tällaisen vertailun tekemään ja se on todella tässä samassa lehdessä julkaistuna. Hae lehtipisteestä tai tilaa verkosta omasi.